Olen Tarja Virmala Markkinointiviestinnän toimistojen liitosta. Ja se, mikä eikä vähänkään vaan lämmitti sydäntä, oli, että tavallaan oli markkinoinnin peruskurssi, jonka piti Heikki Karjaluoto Jyväskylän yliopistosta. Ja hänen otsikkonsa oli, että maailma muuttuu, muuttuuko markkinointi. Ja vaikka oli kysymys ihan markkinoinnin perusteesta, niin sali oli aivan täynnä. No, markkinointiviestinnän viikoille mut toi erilainen agenda. Kahtena päivänä eri fokuksilla mielenkiintoisia aiheita on sekä case-yrityksiä että strategisia näkökulmia tarjolla, niin mun mielestä jokaisen markkinoijan on hyvä jossain vaiheessa tutustua myös sellaisiin alueisiin. Vaikea kysymys, mutta jos kuuntelee markkinointipalveluja ostavia yrityksiä, niin hehän sanoo, että kaikkein suurin haaste on se, että tämä on niin monimutkaiseksi mennyt tämä maailma.